Sinä, paskiainen, paska. Paska. Sinä. Mitä? Mitä sinä sanoit? Se ei ikinä ole. Mitä sinä sanoit? Paska. Mitä sinä sanoit? Oletko sinä paskiainen? Meera Protects. Oletko paskiainen? Oletko? Kuinka paskiainen? Miksi? Mitä sinä sanoit? Mitä sanoit? Mitä sinä sanoit? Oho! Onko se oli se, missä oli jotakin muutakin kuin minne? Osaatko sinä haukkua? Tuo. Oi! Mitä? Osaatko sinä haukkua? Oh. Mitä sinä sanoit? Mitä sinä sanoit? Mitäs? No. Turpaa tulee ihan justiis. Turpaa tulee. Ihan justiis. Hirveä. Nuu. No.